Live-kanavalla on tänä keväänä saatu seurata todella jännittävää parisuhdetestiä Temptation Island Suomi ensimmäistä kertaa suomalaisena versiona, ja Krista ja Sami, te olitte mukana tässä ensimmäisellä kaudella. Se jäi erittäin jännittävään kohtaan, nimittäin Sami kosit silloin Kristaa. Mutta mitä tämän jälkeen on oikein tapahtunut? No, Sami ei ole vielä vastausta sit kosintaan saanut. Että. No miltä tämä tilanne tuntuu? Sain silloin iltanuotiolla semmoisen sen verran avartavan vastauksen, että se ei jäänyt itse kalvamaan tai vaivaamaan. Että jäi vaan odottavaan tilaan, että milloin Krista vastauksen antaa. No milloin, Krista, sä meinaat vastauksen antaa? Siitä kun hetki on oikea. Että katsotaanhan nyt sarja loppuun ja minkälaisia kriisejä sit siitä saa aikaan. Ja. Mikä sun mielestä olisi paras hetki vastata näin vakavaan kysymykseen kuitenkin? Kyllä se paras hetki on siinä vaiheessa, kun itse on niinku ihan oikeasti varma, että mitä sitä haluaa. Niin sitten. Ja Sami, sinä jaksat odottaa Kristan vastausta, mutta kuinka pitkään? Siihenkin on takarajat annettu, mutta se jää sitten lähtemäksi. Nyt sarjan päätyttyä, niin teillä kuitenkin taitaa olla kaikki ihan ok, vaikka varsinaisesti kosintaan et ole Krista vielä vastannut. Kyllä, meillä kaikki on ihan hyvin sinänsä, vaikka tosiaan ei ole kielteistä eikä myöntävää vastausta vielä kuullut. Mutta. Kaikki on hyvin ja elämä rullaa eteenpäin ja vastausta odotellessa.